kaikki saadaan yrittellä taas ja tänään jatketaan taas Tiny Ridesia ja mun pikkuveli on tänään täällä mukana taas, samoin. Moi he! Noniin. Har Jupiter ras? Hä? Nyt lopeta. Nyt lopeta tai se enää on. Anteeksi tosta äskeisestä. Noniin. Vähän 2 tuntia. Okei. Hieno. Ja sitten, että mitä mun pitäisi tehdä, niin tänään vähän teen muutoksia ja kaikkia. Okei. Tehdääs niin, että ei tule mistään. Onks kaikki siellä? Nyt. Oh no. Must that? Okei. Mitäs tää on? Chill. Minkä mä miinustaisin? Lopeta. Lopeta tai sä et enää mukana. Anteeksi tästä vielä. Jos puhutte vielä häiritsemästä, älkää välittäkö siitä. Jatketaan. Missä ollaan? Ollaan Amerikan pääasemassa. Jos tiedätte keitä nämä hahmot on, kertokaa kommenteissa, jos se toimii. Ja voisin ostaa vähän näin kallis, 2 lemonia. Mistä lähtien? 9 yhdessä. Omena maksaa 12 euroa. Suomen kaupassa se maksaa vain varmaan joku 3 euroa. Tos. Noniin. Ja sitten mennään täyttämään. Noniin ja täyttää eteenpäin Alborn. Okei, joku hodaripaikka ja Sirille sitten jotain. Ja hei, joulu on tulossa kohta. Kertokaa, ootteko te jo koristelleet teidän, tai ootteko te ottanut teidän joulukuuta esiin ja ootteko te koristellut eteen kauan? Kertokaa kommentissa, jos on vähän. No niin, katsotaanpas tehtävää. Bla bla bla. Tulevaisuuden junaan. Sitten näistä. Mulla on tää maksimum. Niin paljon. Nyt meidän poista meitä taas. No, kyllä se aika paljon painaa antaa. Nämä ei kauheasti, ei paljon, ei. Joo. Ja mäkin on jotain. Tää kyllä. Tää on ihan höyhen. Tää on höyhen. No niin, jos kuulette jotain outoa ääntä, älkää välittäkö. Ja... Vähän me tultiin aika nopeasti sähdyttyyn. Kukas toikin? Mennään vielä viimeinen asema ja sitten Alborn.
Otetaan vähän puttipossuja. Mitä nää possutkin on halvempia kuin mikään muu öljy. Mitä? Mistä? No nyt tää on liian kallis täällä paikassa. No niin. Albo. Mä yrittän tän siksi näin nopeasti, kun saadaan mua häiritään tätä mainittu backflipiin. Tai siis tiedät kyllä salasin. Eikö se oo siistiä? Noniin ja sitten näin. Jos ihmettelette miksi mulla on tämmönen vaunu tässä edes, vaikka pitäis varmaan olla takana. Mä tykkään niin paljon vanhoista junista, kuten näette niin tästä junasta. Junissa on ollut aina tämmönen nämä kaksi. Ja mulla on Tuomas veturikin. On mulla se tää. Kertokaa kommenteissa mitä junia voisin laittaa ja minkälaisia komboja voisin laittaa. Mulla on tämmöset junat, tämmöset vaunut ja tämmöset. Kertokaa kommenteissa, jos se on päällä, niin minkälaisia junia mä voisin tehdä. Ja hei, jos mä saadaan nyt 30 tai 40 tilaajaa, te saatte päättää ensimmäisen pelin, minkä te haluatte. Sitten kun seuraavasta tai sitten seuraavasta tai bla bla bla. Sitten saatte päättää. Mä toivoisin vaan eniten, että mä saisin 1000 tilaajaa vähän yli. Mua ei kiinnosta enää mikään muu. Mua ei enää kiinnosta, vaikka mä en sais enää ikinä tilaajia. Pääasia on se, että mä saisin edes yli 1000. Se ois mun tärkeys, että mä saisin vaan sen. Mä oisin onnellinen. Sitten mä voisin tehdä striimeikin. Jos mä saan 1000 tilaajaa, kaikki on teidän ansiota siellä ruudun takana. Ja uusi videokin on tulossa, mä en tiedä onko se jo tullut, mutta se on jo YouTubessa niin latauksessa ja se on tulossa. Ja kello on 10, vai onko tää 11, niin kello tämä on myöhäisillan video, vaikka meillä aurinko paistaa tai jotenkin vitsiä, hehe. Okei, nää junat on mun toisella käyttäjällä, minä en tarvitse, mutta tän vihreän junan tää takaperä on jotenkin turha, koska siinä ei oo sitä tuommoista ketjua. Se on vähän outoa ja se mua joskus häiritsee siinä. No jotain ruokajuna sit joskus hankkii Mitenköhän toi sitten alkaa pysähtyä noin hyvin? Kukas toikin on? Näyttää Homerilta päältä. Ja tässä video on. Saatte nähdä nopeasti tänään kohtaan. Ja se video oli tässä. Moikka!